Moi! Tää on taas mun kaverin ja mun kanavaan uusi video. Ja tää on nyt niinku semmonen esittelyvideo. Uus. Ja vaikka tää on tullut, tää esittelyvideo on tullut vähän myöhässä. Niinpä. Mutta tää onko meidän jaksettu sulla tehdä esittelyvideota kanavaan. Mutta nää ei oo susta. Siis nää on mun petsejä nyt, ettei ton. Joo, ja me esittäydytään nyt. Eli mä oon Valkosuklaa. Ja mä oon Lumihiutale, pingviini. Ja me tehdään nyt tähän yhteiselle kanavalle videoita tosi paljon, mutta näitä tulee sit aika harvoin, koska me ei asuta yhdessä. Mietin asuttaa silleen ne. Mä katson sun verheitä. Mäkin. Noin, nyt mä tulin. Ai mä menisin just mennä veskiin. Ai jaa. No, mäpäs puhun tässä sitten. Eli joo. Mä tulin ees veskistä. Tää haisee. Joo, nyt ei enää haise. Joo, eli tänne tulee aika monenlaisia videoita. Ja erilaisia tyyppejä. Jep. Kuka toi oli? Täällä tehdään myös haasteita. Ja myös jotain eläinvideoita. Paitsi mulla ei oo eläitä, koska mun eläin kuoli. Ei se välttämättä kuollut. Mutta ainakin se on karannut jo ainakin 8 kuukautta sitten. Eiks niin ollut? Joo, mutta se surullista. Niin, se voi olla mahdollista, jos on kuollut. Mutta toivottavasti ei. Eikö, että mähän on koira? Sä oot kissa. Onko? Oot. Mä luulin, että mä oon koira. Ai jaa, sä oot kissa. Mä oon pingviini. Okei, mä luulin, että sä oot delfiini. No joo, eli tässä on meidän esittelyvideo ja... Tai rohdin. Ja sitten seuraava video tulee kohta. Niin tulee, menee heppa. Moi moi. Ja se tulee, se on ehkä Simsistä. Ehkä. Niin, ja se tulee ehkä tänään. Niin. Jossain se uusi lisäys. Niin. Moikka!